Moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa pelataan Disc Golf Valleita. No, taas kolmas video putkeen. Ja tänään mennään pelaamaan Lakesidea. Pitää katsoa alkuun shoppi. Tietenkin. Mulla on todella paljon rahaa. Noin. Sitten Lakesideen. Ja pelataan kierrosta. Pelataan kierros. Sitten tästä. X-Bowlerilla täysiä. No on tää X-Bowler Big Skip, niin sitten voisi mennä tässä pönttöön tai koriin. Tässä tämä väylä. Tälle väylälle. No tällä avauksella ainakin saattaa saada holari. Eus Eaglen. Sieltä se tuli. Eagle. Nice Eagle. Miinus 3. Tähän. Onks tää ollut aina ennen toi kolmosella? Musta tuntuu, että tää ei oo ollut. Siihen korin juureen. Siitä sisään. Ei oo kovin vaikea laittaa tämmösiä 5 metrin puttia. Tästä. Toinen eagle-väylä. Tuli kyllä aika huono avaus. Kyllä sitten tuonne korille pääsee. Pitkälle pitää heittää nyt. Menee se sinne. Meneekö vähän pitkälle putille? No ei tää enää putti etäisyyttä. On se eagle silti. Kyllä se eagle sieltä tuli siltikin. Hyvin se meni. Tässä. X-bowleria heitetään sinne. Lämminjärveen. Kiitos. Tästä heitetään fusella. Noin. Lähti kääntää vähän yli. Jotenkin lähti vähän kääntää yli liikaa. Onneksi jäi. Melkein lähti. Tästä. Vähän sisälaidassa ja auttiin. No meni silti paarin pystyyn pelastamaan. -7. Pitkäksi. Ja auttiin. 130 metrin. Ei. Ei noin voi käydä. Ei noin voi käydä. Tästä. Mun taktiikka tällä voilla. Joskus tulee baari, joskus triplabogi. Ne on ne kaksi vaihtoehtoa tällä voilla. Tuli baari. En varmaan missaa tällaista 4 metrin puttia. On sellaisia kyllä nähty, mutta ei tällä kertaa. Ei tällä kertaa, kyllä todellakaan. Täältä fuse käyttöön. Sitten toisen kakkosheitto. En, ei ihan tonne asti ehkä muskettelen.
hippusella sinne saaren. Sitten tästä 95 metrin. Pitäisi olla aika helppoa kyllä tonne saada. Riveri. Onneksi ei mennyt järveen. Tää vielä puttia jäljellä. Ja birdi. -7. Ei huono. Ei ollut yhtään huono. 6 min saa olla. No kyllä Sunshine Glade vielä kerkee vetämään. Kyllä kerkee. Kompassilla avaus. Katsotaan tuot. Tuommoinen ihan hyvä on varmaan tämä. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Melkein holari. No, melkein ei riitä. Birdi kumminkin. Tai näin. Skippi riverillä. No, ei tietenkään. Joskus on saanut tää holarin tolleen, mutta... Ei mennyt tällä kertaa holarin. Mutta hyvä se oli siltikin. Tämä fore kompassi. Kompassi fore. Sitten purella putti pönttöön. Ei oo sen vaikeampaa. -3. Vähän pitkä. Meni pitkäksi. Ei oo totta. Ylärautaa. Ylärauta kiusaa mua. Mun pitäis saada tähän eagle. Ei tuu tulee 3 tähteä tästä, mutta mulla on tässä jo 3 tähteä. Ei haittaa. Pioneerilla vaan sinne. Nyt kyllä pistin vähän liikaa ylikääntävää, niin... 69 metriä. Siitä pitäisi olla aika helppo. No, 15 metrin putille. Ei yhtään vaikeeta. Ja... Tähän loppu tää meidän video ja heippa vaan kaikille ja se on moro seuraava video asti. Heippa! Throw your hands up if you with it.